Mä luulen, että tätä ei ole koskaan hoidettu tämän talon aikana, tätä viemäristöä näin. Eli sitä on kertynyt niin kuin toistakymmentä vuotta. Mutta siis jos siellä on niin paljon rasvaa, niin voiko se selittää sitä hajuakin? Se voi selittää sitä, että se ei pääse ihan niin jouhevasti kulkea se vesi sieltä läpi, että se pääsee vähän pulputtelemaan siitä. Jos tuota rasvaa pääsee sinne kertymään viemäristöön vuosi vuodelta, niin voiko siitä tulla ongelmia? No pidemmän päälle joo, kun se rasvahan kertyy sit sinne. Siinä voi käydä silleen, että viemäri menee tukkoon tai sulla on tiskikone päällä, sä et ole kotona, niin sehän voi sitten tietenkin alkaa tulvia sitten, koska jostainhan se vesi tulee ylös. Et se pitää niinku ihan nyt kunnolla pestä auki ja sitten katsotaan kameralle, että se saadaan pois. Perus ihmiset niin ne niinku miettii, että koti on siisti ja kaikki on niinku huonekalut paikalla, mutta harvoin tulee mietittyä, että täällä pinnan alla niin tämmöisiä rasvapeikkoja ja tämmönen aika dystooppinen maailma. Onneksi tää tiedätte mitä te teette? Joo. Me käytiin katolla sen takia, että tuo viemärin tuuletusputki, niin kuvattiin se, että siellä ei ole mitään tukoksia, että se viemäri pääsee tuulettamaan. WC-linjassa, mihin se keittiökin liittyy, niin siinä oli runsaasti rasvaa ja sehän nyt saatiin sitten myös pesty pois. Et nyt se näyttää ihan hyvältä. Siellä on putkistossa pieni painuma, eli vesi jää seisoo ja se on varmaan osasyy siihen, miksi vuosien saatossa on sitä rasvaa kertynyt ja kovettu sinne putkeen ja minkä takia se sitten myöskin on todennäköisesti alkanut haisemaan. Niin pari tuntia sitten, kun aloititte työt, niin toi kamera paljasti, että tilanne oli aika karu. No se oli oikeasti aika paha, mutta se tosiaan saatiin kaikki pois pestyä ja kuvattiin vielä ja se näyttää ihan hyvältä, että sinne ei jäänyt mitään rasvaa enää. Että ainoa mikä pitää muistaa nyt sitten, että siitä rasvaa ei pidä kaataa sinne, että putsaa vaikka sitten roskikseen ne rasvat ylimääräiset tai kaataa purkkiin. Seurailee tilannetta tietenkin, että todennäköisesti se toimii monta vuotta nyt. Loistavaa. No mitäs nyt homma jatkuu? No seuraavaksi niin tuossa meidän auton alla niin on toi teidän talon tarkastuskaivo, niin siitä pestään tuonne talon alle, eli talon pohjaviemäri. Se kuvataan sen jälkeen ja sitten kunnan liitokseen asti niin pestään ja kuvataan ja katsotaan sekin putki ja sen jälkeen tehdään sitten teille se savutuskuon vielä. Ja se on sitten se lopullinen totuuden hetki. Viimeisessä jaksossa selviää, pystyvätkö Kröna ja Petri savustamaan pahan hajun pois viemäristä.